pitkä perjantai olikin sitten. Oikein pitkä perjantai ja työntäyteinen sellainen. Aamulla siinä jo ennen 7 huomattiin, että siellä on 2 vasikkaa syntynyt ja toinen vasikka hyvin emo vieressä, mutta toisen vasikan perässä olikin 2 mammaa. Ja siitä sitten kaikki emot ja vasikat karsinaan ja tutkiin tallenteista, että kuka on oikea emo kenellekin. Ja 3. mammahan olikin vasta itse poikimassa, mutta siinä aikansa työnneltyään mitään ei tapahtunut ja jouduttiin tutkiin asiaa vähän enemmän. Selvisikin siellä, että siellä onkin asentovirhe. Vasikka oli perätarjonnassa, eli takajalat edellä tulossa, mutta vatsa ylöspäin. Ja siinä asennossahan vasikka ei pihalle tuu. Eri asia voisi olla, jos olisi selkä ylöspäin ja takajalat edellä. Mutta siinä sitten turvauduttiin naapuritilan konsultointiapuun, kun itsellä ei tuommoisesta virhetarjonnasta vielä kokemusta ole. Ja sieltäpä hyvinkin kokeneen neuvoja kuunneltiin ja siinä sitä alettiin sitten ährään, että saa sen käännettyä ja kyllähän se siitä lähti ensin kääntyy ja hyvinkin todettiin sitten, että sieltä se alkoi pikkuhiljaa kääntyyn, että kyljelleen kääntyi ensin ja siitä sitten kääntyi selkä ylöspäin ja toivotettiin konsultille hyvät pääsiäiset ja alettiin pistään kettingit takajalkoihin kiinni, että saa sieltä sitten reippaasti vedettyä vasikan pihalle, niin siinä ei oikein enää käsissä voima ja pito-ote riitä niin, että pelkillä käsivoimilla sen siitä vetämällä ulos saisi. Ja siinä itse kokeilen sitten tuon hännän, että häntä tulee oikeassa suunnassa, ettei jää hännästä kinnaa vastaan sitten. Ja kyllähän se sieltä sitten vasikka alkoi aika kevyellä vedolla sitten kuitenkin tuleen pihalle ja aika reippaasti siinä kyllä sitten molskahtikin tuohon syliin. Ja siitä sitten katsoin ensin, että onko elinvoimainen vasikka, onko elossa ja onko eläjäksi. Monesti on sitten ollut jo hapenpuutetta ja nestettä keuhkoissa tai jotain muuta vastaavaa.